Oikein mukavaa päivää vaan kaikille. Kauhean hinku olisi päästä ajamaan kromilla, mutta se öljyproppu vielä vuotaa sieltä vähän öljyä. Eli tänään olisi tartuksena korjata öljyproppu ja laittaa uudet öljyt sisään. Ansia töitä, valvottuja öitä, viikkoja tiellä, saadas valtia niillä, silmiä taivai, uni anna laina. Oikein mukavaa päivää vaan kaikille. Nyt ollaan taas täällä pajalla ja kromi on tänne just tuotu messuilta, eli Chrome oli ACS 2019 näyttelyssä näytillä. Tosiaan talvella jossain Chrome-videolla mä siitä sanoin, että mulla vuotaa öljyproppu tuolta, koska siellä on kierre niin huono ja se tilanne on nyt vaan pahentunut. Joten mä tilasin tällaisen kierteiden korjaussarjan, niin saadaan korjattua se kierre. Ja tossa mulla on kuparifrikka, minkä voi laittaa sit sinne öljypultin alle, niin se vähän tiivistää vielä paremmin. Eli tänään on semmonen operaatio vuorossa. Chromista puuttuu myös kans tuosta toi seisontajalka, se pitää pistää kiinni. Ja sitten toi kilpi pitää pistää tänne taakse, kilpi ja vilkut on tuolla. Pidemmittä puhetta voitaisiin alkaa kromia korjaamaan. Kun öljypropun kierrettä korjataan, niin totta kai ensin valutetaan kaikki öljyt sieltä pois. Mutta mä oon valuttanut niitä nyt Tampereella moneen otteeseen ja mä oon kanssa avannut ton tämän magneeton puolen ton moottorin posken. Ja sieltäkin tuli öljyä, eli siellä moottorissa ei käytössä ole nyt yhtään öljyä sisällä, eli ei tarvi valuttaa enää mitään. Ja tällä puolella on sitten semmoista hommaa, että kun tarkoitus olisi ottaa tää koko poski irti, että me voidaan kanssa öljysihti samalla putsata ja tarkistaa, että vaan sitä metallisilppua ei tipu tuonne koneeseen, niin helpoin on se, että me otetaan tää jalkatappi tästä irti ja se olisi melkein sama sitten totta kai pakoputkikin irti, kun sekin saattaa olla mahdollisesti vähän tiellä. Mutta mä alan nyt tosiaan kromia korjaamaan, eli siirrän noi kamat tosta ensin pois, sen jälkeen mä otan tämän irti tosta ja sen jälkeen käännetään pyörä niinku toistepäin ja laitetaan se tohon kyljeltä ja makaamaan, että saadaan sitten toi koppa otettua hyvin siitä irti. No niin, kromi on laitettu siihen nyt nojaamaan meidän asennussohvaa vasten ja tosiaan otin siitä sivuun nytten ton jalkatappirungon ja otin siitä ton putkenkin pois, niin kuin näkyy. Seuraavaksi olisi tarkoitus ottaa tää sivuposki irti ja mä laitan siihen nyt vähän paperia, että kun sieltä todennäköisesti kuitenkin vähän vuotaa öljyä. Täällä on tosiaan nyt näitä pultteja ja huomasin, että sieltä näemmä puuttuukin yksi pultti. Eli niitä on ympäri tällä moottoria näitä. Niitä on niin paljon, niin mä ajattelin, että mä tällä kertaa käytän Makitan tällaista iskevää konetta, millä ne saa tosi kätevästi tosta irti. Aletaan täältä nyt ruuvailemaan näitä pultteja irti. Aika usein näissä on vähän mittaeroja, niin kannattaa sitten vähän katsoa, että mistä on pidempi. Kannattaisi periaatteessa laittaa johonkin järjestykseenkin, mutta kyllä mä nyt aina on kohilleen saanut. Nämä on kaikki tähän mennessä ollut saman mittaisia. Mutta täällä jossain semmonen kohta, mistä se voi vääntää. No tuoltahan se lähti. Koppa lähti irti. En tiedä mihinkä kamera osoittaa, mutta tän näköinen se koppa on. Joku katsoi itse asiassa joskus kysyikin, että voisiko mä näyttää tän Hondan öljysihdin putsauksen. Elikkä täällä on tällainen öljyn suodatin moottorissa ja niin kuin näkyy, siinä on aika paljon likaa. Tänne on paljon ja paljon, mutta en tiedä kuulisiko moottorista onkaan vertaa olla. Eli täytyy tääkin nyt laittaa sivuja ennen kuin laitetaan se paikalleen, niin täytyy putsata se. Ja täytyy myös muistaa laittaa se paikalleen, koska tää on kuitenkin aika tärkeä osa. Mutta juu, nyt voidaan samalla tutkia vähän, että mitä täällä muuta täällä moottorissa on. Että siinä on ainakin vähän jotain käytön jälkeä. Ja vähän mietit, että mistä tää laakeri on tullut, että onko se, kuuluuko se tohon. Mistähän tähän laakeri puuttuu? Tää on aina kun moottori avaat ja sieltä saattaa joskus tippua jotain. Nyt on tosiaan haettu tarvikkeet, eli tässä on porakone, tossa on kumihanskoja vähän ja tässä on nytten tää itse korjaussarja. YouTube on täynnä videoita näiden kierteiden korjaamisesta, ainakin englanninkielellä löytyy. Kannattaa katsella muutama läpi ennen kuin alkaa itse korjailemaan. Mutta mä oon nyt aika paljon seurailu ja tää pitäisi olla suut simppeli juttu. Ensin otetaan tää poranterä ja sillä porataan tää vanha kierre kokonaisuudessaan sieltä pois. Sen jälkeen otetaan tää kierteytystappi ja sillä kierteytetään tonne uusi kierre. Ja sit kun se on se uusi kierre, niin täältä otetaan, täällä on paljon näitä uusia kierteitä, eli tässä on niinku kierre molemmilla puolilla, tuossa sisällä ja sitten tässä ulkona. Eli se kierretään tonne sisälle tän työkalun avulla ja sen jälkeen siinä on tällainen tappi päässä, mikä katkaistaan sitten tällä. Kannattaa sitten tosi tarkkaan katsoa, että tää on just oikealle pultille, eli näitä oli paljon, tuli vasta M12 kertaa 1.75 ja se taas ei ole sama asia kuin tämä. Eli Hondan vakiopultti on tämän kokoinen, niin se ei sovi muille kierteille. Ja sitten semmonen homma, että jotain voiteluainetta sinne pitää laittaa väliin, jotain leikkuöljyä tai tällaista. Sitten lopputuloksesta tulee mahdollisimman hyvä. Tää on vähän huono, kun tää pyörää tässä kallellaan. Meinaan toi täytyy porata aivan tismalleen suoraan.
tähän lohkoon nähden, että kierteestä tulee hyvä, koska jos se menee vinoon, niin eihän siitä tule mitään. Tästä en sanonutkaan vielä, mutta mä oon tukkinut tuolta paperilla sen öljykanavan, mikä tuossa on. Sitten se on vielä toinen paperi tämän niin kuin kierteen päässä, että tuonne vaan ei menisi sitä metallisilppua moottoriin, koska muuten tämä moottori on aika nopeasti entinen. No niin, siinä on nyt kamera eristeltynä. Se on vähän hassusti nyt varmaan näkyy teille, mutta tässä on tosiaan se öljyproppu. Se on nyt aika lähellä se zoomaus. Tässä mulla on nyt tällaista voiteluainetta tuonne väliin, niin sitä saa suhteellisen reilulla kädellä pistää, että saadaan mahdollisimman hyvä lopputulos. Seuraavaksi laitan tällaiset erittäin laadukkaat viiniylihanskat käteen. Niin kuin näkyy, kestää kyllä tosi hyvin. Vähän ruuskasen tuonne voiteluainetta. Sen jälkeen otetaan tää sarja. Täältä tää poranterä. Ja ennen kuin aletaan poraamaan, niin totta kai laitetaan suola sit naamalle. Ei sen kummosempi homma se itse reijän poraus. Tehdään sellainen patentti, että laitetaan tähän 10-millinen. Ja sit kun laitetaan se tohon ja pidetään se niin kuin toisella kädellä ihan täysin suorassa, niin toisella voidaan pyörittää sitten. Elikkä tää on kyllä nyt sellainen patentti, että huh. Ja tässä voi pian käydä huonosti, mutta no ei turha, tässä on pelät. Eihän sillä ole väliä millä tän pyörittää, kunhan se menee täysin suoraan. Katsotaan, että se on täysin suorassa ja lähdetään pyörittämään. Eli tää on alumiinilohko, niin tähän syntyy aika helposti toi kierre. Tää on meinaa vähän stressaavaa kyllä nyt oikeesti tehdä tää juttu, että sit kun sen saa lähteä menee suoraan, niin se pyörii yllättävän hyvin. Hyvä, että on toi paperi, meinaa tänne tulee lähmää. Mä meinasin aluksi, että mä en ois edes ottanut lohkoa tosta auki, mutta eihän siitä ois tullut mitään muuta. Jos sinne kahtoo, niin siellä nyt on lohkossa kierre. Elikkä ollaan onnistuttu kierteen tekemisessä. Seuraavaksi on tarkoitus nyt putsata toi möhnä tuolta, elikkä siellä on tuollaista metallimuskaa. Mä koitin sitä kameralla tarkentaa, mutta ei sitä sieltä oikein näe. Siis tällaista pientä silppua. Seuraavaksi avataan tää pussi, missä on näitä uusia kierteitä. Elikkä tällainen. Sen jälkeen otetaan tää mukana tullut erikoistyökalu ja laitetaan se näin. Ja nyt kun se on tuossa erikoistyökalussa, niin sen jälkeen vaan pyöritellään se tuonne kierteeseen paikalleen. Ja tää pitäis mennä aika vaivattomasti tonne. Näitä tuli tässä 10 mukana, eli aika tiuhaa saa vaihtaa. Ei vaan, vitsi. Ja sitten kun se on saatu sinne sisään, niin otetaan vaan tällainen tappi, mikä tuli mukana, ja laitetaan se tonne sisään ja napautetaan. Niin siitä kuuluu lähteä sitten irti se hakanen, mikä tuli tähän kiinni. Ja sitten otetaan se jollain pihdellä tuolta moottorista pois. Ja nyt seuraavaksi voidaan laittaa sitten jo tää öljypultti paikalleen. Elikkä mulla on täällä vaan tämmönen IKH:n kupari aluslevylaitelma sarja, mistä sai sopivan ton kupariprikan tohon. Elikkä periaatteessa aina kun tän pultin irrottaa, niin pitäisi vaihtaa uusi prikka. Mutta viimeistään nyt on hyvä vaihtaa uusi. Noni, se on siellä. Ette varmaan ikinä arvaa paljonko kuumotti kiristää kun mä olin, että nyt kesti. Elikkä kun ei oo momenttiavainta, niin sit kun näitä on tarpeeksi vääntänyt, niin tietää suunnilleen, että kuinka kireelle se pitää pistää. Ja toi oli nyt se, että mä sain sen nyt niin kireelle, kun mä haluun sen pistää, että silloin kun se oli hajalla se kierre, niin se aina pyörähti sit tyhjää. Ja kierre vaan meni entistä huonommaksi. Nyt täytyy kyllä antaa tällä hommalla peukut ylös, elikkä tää oli joku ihan vaan IP:n kierteen korjaussarja ja ainakin tän kerran toimi. Kyllä mä oon nyt todella tyytyväinen, että saadaan viimein tää öljyproppu pitämään öljyä. Öljysiitti on tässä nyt putsailtuna ja lyödään se vaan tonne paikalleen enää. Noin. Seuraavaksi aletaan laittaa sitä koppaa takaisin paikalleen tähän. Elikkä putsataan täältä niin kuin mahdollisesti öljyjäämät tästä pinnalta. Ja jos täällä on isoja tiivistepalasia, niin nekin voidaan raapia tuolta pois. Mulla on täällä tällaista kuin kaskettia, tällaista tiivistemassaa. Niin tällä voidaan nyt tiivistää tää moottori, että se varmasti ei vuoda. Ja varsinkin nyt täältä alhaaltahan se nyt yleisemmin vuotaa, mutta laitetaan tää koko mitta. Luikataan sitä vähän tonne sinne tänne ja sitten kumihanskalla vaikka levitetään sitä. Ja sitä ei tosiaankaan saa laittaa paljon, koska sitten kun se kopalla tuon paikalla ja kiristää, niin sehän vähän puristaa sitä sitten tiiviimmäksi. Ja jos sitä on kauhean paljon, niin sitten se tiivistemassa on tuolla moottorin sisällä ja sehän ei ole hyvä juttu. Oikeastaan joka asiassa laittaa vähän mieluummin liikaa kuin liian vähän, mutta tiivistemassaa ei kannata laittaa liikaa, että se vaan sit sotkee ja siitä voi olla haittaa jopa. Katos, se onkin tippu se laakeri tuolta.
No niin, se on itse asiassa saatu sinne paikalleen se koppa ja seuraavaksi laitetaan vaan nämä pultit paikalleen ja tosiaan silloin kun sen kopan on kerran laittanut alas, niin sitä ei saa nostaa enää ylös, koska jos sinne menee sinne tiiviste massan väliin sitten ilmaa, niin se ei tiivistä enää kunnolla. Tai paras se olisi kun olisi uusi tiiviste, mutta kun ei ollut, niin tiiviste massa saa ajaa asiansa. Tällä vaan niinku ruuvaa noin paikalleen ja sitten käsin laitetaan ne momenttiin. Nyt tosiaan ihan vaan tällaisella räikällä kiristän nää sillä lailla, että niinku ei tarvitse voimaa oikeastaan vielä käyttää juurikaan, niin silloin se on hyvä. Ja niin kuin näette tästä, niin ristiin kiristetään nää. No niin, me ollaan saatu nyt sinne tehtyä uusi kierre ja siellä lepää. Tää on nyt hyvä. Mun täytyy laittaa sinne nyt vielä toi kytkinvairi tosta paikalla ja sen jälkeen nostaa tää paikalla, mutta ei mitään sen kummosempaa. Mä laitan kromiin varmaan kilpeä kiinni ja ilman takaeruja ja tällaista, mutta sen jälkeen laitetaan vielä ylikoneeseen ja sit ollaan ready to race. No niin, nyt on hommat vähän edennyt ja on kerännyt käymään syömässäkin tässä välissä. Justiinsa löin sen kilven kiinni ja samalla vilkut ja kytkin vilkut ja totesin, että toimii. Ja meillä on nyt enää kaksi juttua tässä, mitä Kromi vaatii, että se on ajokunnossa. Toinen on se, että tankki tarvittaisi vähän bensaa ja toinen on sitten vielä tää moottoriöljyjen laittaminen. Bensaa ei tällä hetkellä ole, jotenka nyt ei päästä heti sitten ajamaan, mutta mä kuskaan mopon tänään Tampereelle ja siellä voi käydä tankkaamassa. Mutta laitetaan seuraavaksi moottoriöljyt tonne moottoriin. Elikkä nyt laitetaan siis öljyt moottoriin. Laitetaan tohon nyt tollanen suojaava paperi ihan vaan sitä varalta, jos sattuu vähän roiskumaan. Otetaan täältä tää öljytikku talteen ja laitetaan sen tilalle tommonen pieni suppilo, mikä mahtuu oikein hyvin tuohon. Ja sitten öljynä meillä on täällä Teboili nelitahti Superbike öljyä ja 15W50. Teboili on mun öljysponsori tällekin kaudelle, elikkä viime vuonna sain heitä 2000 öljyä ja tänä vuonna on sitten luvassa moottoriöljyt, kun oikeastaan nelarilla mä päänsääntöisesti ajan, mutta kyllä apikkaankin jotain löytyy. Sitten vaan kaadetaan öljyä moottoriin. Mulla on vähän hankala toi suppilo, se on vähän turhan pieni, että joutuu välillä vähän venailemaan, mutta hiljaa hyvä tulee. Mä en nyt tarkkaan muista, että oliko se öljynvaihtoväli nyt 2000 vai 3000 kilometriä, mutta mä luulen, että Kromilla tulee aika lailla matkaa ajokilometrejä, eli kyllähän niillä öljyillä ajaa pidempään, mutta vaihdellaan toki 2-3000 kilometrin välein sitten tätä tavaraa. Ei tänä vuonna nyt tarvitse kun ehkä 2-3 kertaa vaihtaa öljyt, että en mä nyt usko, että mä ihan mahdottomia määriä ajan, mutta piti muuten näin yleisestikin sanoa, että jos ajaa vuodessa, niin vähän kaksipyöräisellä, että ei tuu se öljynvaihtoväli kilometrit täyteen, niin kunhan kerran vuodessa vaihtaisi kuitenkin öljyt, niin se olisi hyvä. No niin, sinne on nyt öljyt täytetty koneeseen. Voitaisiin vielä itse asiassa tarkistaa, että paljonko tällä hetkellä on kilometriä mittarissa. 14 944 kilometriä, eli vähän vajaa 15 000. Seuraavan kerran ne voisi vaihtaa vaikka siinä 17 000 kohdalla tai 18 000 kohdalla. Riippuu siitä ihan, että tuleeko sillä ajettua kadulla vai matkaa vai mitä. Ihan hyvin toi 1 litran öljypurkki riitti, että kun katsoi tuolta öljytikusta, niin siellä oli sopivasti öljyä. Elikkä Kromin moottorin öljytilavuus on 1,1 litraa, mutta käytännössähän se ei ikinä valu tyhjäksi. Elikkä vaikka me avattiin toi moottorin sivuposki, niin kun moottori oli kallellaan, niin siellä toisella puolella on silti vähän öljyä. Elikkä siellä on aina sitä vanhaa öljyä ihan vähäsen, mutta ei se oikeastaan haittaa. Jos koko moottori haluaisi tyhjäksi, niin täytyisi käytännössä koko moottori avata, että se valuisi täysin tyhjäksi. Kromi alkaa olemaan elämänsä kunnossa, elikkä kyllä sillä on nyt hyvä lähteä ajelemaan, että nyt alkaa huhtikuun lähenemään loppua ja kohta on toukokuun ja sit alkaa taas miittejä olemaan joka viikon loppu ja sit täytyy reissata ja niin edespäin, mutta Kromi on valmiina siihen. Elikkä nyt siellä on korjattu öljyproppu, uudet öljyt sisällä. Nyt siellä on kilpi ja vilkut kiinni. Mun täytyy seisontajalka vielä laittaa tuonne toiselle puolelle, mutta se unohtui vahingossa mökille, niin täytyy se käydä sieltä hakemassa. Kohta puolin on varmasti luvassa iso kasa motovlogeja ja muita ajeluvideoita, niin katsotaan nyt vähän, että mitä kaikkea saadaan tänä vuonna aikaa. Ja toki, jos teillä on jotain videoaiheita tai ideoita tai ehdotuksia, niin kertokaa niitä ihmeessä tuossa kommenttiboksissa. Mutta pidemmittä puhetta, mä lopettelisin tämän videon tähän, eli kiitos kun katsoit videoa ja me palataan taas joku päivä asiaan, jos tältä erää näihin kuviin ja näihin tunnemme Juhis Racing ja Kromi, kiittää ja kuittaa. Kiitti hei. Kromi jättää.